Muusikko Pave Maijanen on kuollut. Asiasta kertoi ensimmäisenä Iltalehti. Maijasen ura alkoi 60-luvulla. 70-luvulla hän soitti muun muassa Dave Lindholmin ja Albert Järvisen yhtyeissä. Huippusuosioon Pave Maijanen nousi 80-luvun soolohiteillään Pidä huolta, Lähtisitkö ja Jano. Maijanen sairasti ALS-tautia. Hän oli 70-vuotias. Pidä kiinni päätöksistä, niistä voima pitää. Muista, vanhukset ei kuulu vanhain kotiin. Toimi niin, ettei nuorukaiset joudu uusiin sotiin. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus tajuu myös aina.